Joo, mä oon ihmetellyt näitä niinku videoiden viemissejä. Että minkä takia joissain videoissa on ihan helvetisti katsojia, joissain tosi vähän. Pitää nyt kameralla kuvaa, kun ei osaa ääniä ja mikrofonia yhtä aikaa. Mä en tiedä, onko se edes mahdollista. Niin, niin tuolla Cam Studio, vai mikä se on. Niin, eli, no tää nyt on ihan Patti Tats. Hyvä englanti. Näkyykö se nyt sinne? Laitetaan sitä. Miten sitä saisi mahdollisimman huonosti? Ei, kun pidetään kädessä, heilutetaan sitä mahdollisimman paljon. No tää nyt, tähän on nähty vähän vaivaakin tähän videoon. Tämä nyt jotenkin ymmärrän vielä. Miljoona. No on se silti aika paljon, en tiedä onko sitä niin ihmeellinen. No miten se nyt näkyy mahdollisimman huonosti sinne katsojille? Sitten, eli tää oli lokakuussa, 13. lokakuuta, ei näy sinne, tiedän. Sitten katsotaan seuraavana, 2 päivää myöhemmin tehty, aivan sekopäinen video. Vittu, tää jätkä hoitoo ja nopeesti. No ei, Marko on hyvä jätkä. Nyt mä mietin tätä, että vaikuttaako se, kun siinä on tehty eka hittivideo, niin sitten on tehty, jengi on subannut sen ja alkanut seuraa sitä kanavaa. Se täytyy olla, mutta se on vaan tää video. Mutta sitten että tämähän on aivan täysin sekopäinen video. Sitten on tämmönen video. Ei. Joo, siihen on käytetty aikaa ja vaivaa. Mutta sitten on tossa tommonen luku, että se puhuu sitten ihan omaa kieltänsä. Mikä helvetti, onks tää nyt niin... Onhan tää ihan hauska. Kyllähän tää ihan mukavaa, mutta ei tähän kyllä ole varmaan hirveet. On tässä ehkä vähän mietitty jotain tekstiä tossa, mutta siis tää itse, mikä aiheuttaa ton 1 700 000 kattojaa? Sitä mä en niinku ihan täysin oo ymmärtänyt. Elikkä onko se niin, että mikä, et kunhan on vaan sekopäinen video, niin sit alkaa jengi kattoo. Et sit kun tehdään niinku semmonen tehdään hieno video ajan kanssa, niin kappas vaan. Missä ne näkyy ne vie? Sit miksei ne nyt näykään? Ahaa, ai niin sen takia, aiku tossa ne on. 280. Tää on ollut 2 kuukautta kohta. Helvetin hyvin tehty. Ammattilainen tehnyt. Timo Heinonen. Siis... Ei paljon mitään kattojia. Tämmöstä ei ihan joka jätkä osaa tehdä. Ainakaan näin hyvällä kuvanlaadulla. Ja... No okei, mainostaa omaa kanavaa sitten välillä. Mutta... Siis... Ja siellä on 2 viewsia ja yli kuukauden ollut. Eli. Nyt se on ainakin varmaa, että hienosti tehty video, niin se ei välttämättä sano vielä mitään. Pitää olla... No tässä on kans. Tää on tehty ihan niinku ajatuksella ja ihan fiksui pohdintoja. Mutta tossa on, en mä tiedä onko toi nyt paljon, jos siellä on suppaajiakin aika paljon. Toi ei nyt ole silleen hirveesti, kun vertaa saman ihmisen tällaiseen videoon.
No ei tää enää naurata, kun tän on kattonut 10 kertaa. 2 4 1 3 0 5 3 5 0. Eli kyllä siinä joku niinku, tsekkopäinen kuva video, niin sitten alkaa tulee. Ja tässä on se hieno video. Kyllä on hyvä video. Siis, tää on varmaan käynyt kouluja tää mies, kun on noin hieno video tehnyt. 949 viewsia. Ja pari nollakin sieltä taitaa olla perässä. Mut sit, no tässä on sitten taas tämmönen, mitä on niinku mietitty etukäteen. Niin oho, eipäs olekaan katsojia paljon paskaakaan. Ja tota, no sit on nää perinteiset, nää gurut, tai nää, mitkä saa katsojia joka videoon vähintään 2000. Et näille ei sit taas oo semmoista ihan älytöntä hittiä. Toi on ihan paska toi, mikä on eniten katsottu Dave Patelta. Sit on... No, en mä jaksa noita katsoa. Ne on ihan hyviä. Sitten tota... Niin, ai, miten voi unohtaa legendaarisimman? Niin, no sit on taas samat... Aina kun tänne kanavalle tulee video, niin sieltä tulee 3000 kattojaa. Mut sit toisaalta sit taas repostiin ei olekaan tullut 500. 5 kuukautta ollut 1000 vielä. No niin, no suppa, että totta kai vaikuttaa ja... En mä tiedä, mut... Mikä siihen niinku vaikuttaa ihan niinku mikä vittu siitä tekee joku hit lakupiippu? Se mua on mietityttää ehkä eniten. Noi, nyt tulee 1 000 000 kattoja vittu saman tien. Vittu, toi oli niin perkeleen hyvä video. Sit käyt jumalaat 5 vuotta jotain videoeditoijakurssia. Editoit jumalaut jollain 5 tunnin ohjelmalla viikon yhtä videoa ja niin se on jumalaut, se on 15 viewsia puolen vuoden aikana. En tiedä, mä en taju mikä näissä niinku on se juju. Mä siis nyt menee jo niinku yöuneet. Mä oon miettinyt tätä puoli vuotta varmaan. Joo. Jos tiedätte, mikä siinä on niin kuin juttu, niin kertokaa mullekin, että mä pääsen nukkuun vihdoin.